Hyvää huomenta kaikille ja tervetuloa Kekokoniin sunnuntai-päivään ja tänään lähdetään liikenteeseen Pioneerille. Minä olen Marius. Minä olen Jani, terve. Ja me tässä hostataan ja katsotaan ja seurataan teidän katsojien kanssa tässä näitä pelejä. Ja nytten odotellaan, täällä on dekkilistat avattu ja pairingsit on jaettu ja nyt vaan odotetaan, että peli lähtee käyntiin. Ja ensimmäisenä ilmeisesti kamera alle pääsee Jundi Sacrifice ja Azorius Jurion Control. Päästään näkemään Jurioni taas toiminnassa ja siinä on hyvä dekki pelata, kun on lappua vähän pitempäänkin peliin. Se on, kun pioneeripelaat osaa se suflaa isompaakin dekkiä. Kyllä. Se on lähellä EDH:t. Tai lähempänä. Eilen oltiin Modernissa, niin siellä ei kauheena näkynyt yli 60 dekkejä. Vaikka saisi niitä olla. Saisihan niitä olla, mutta Jorionin bändi nyt ei hirveästi auta. Ainakaan Jorioni, 80 dekin pelaamista Jorionin kanssa. Ja Jorion ihan pakottaa pelaamaan. Sehän on vähän surullista, mutta on se kyllä näyttänyt, että se on toiminut. Ihme kyllä. Kyllä se on jotain neliväri omnatti dekit on pelannut enempää kuin 60 korttia. Sillä menee pelit aina niin pitkälle, että dekki saattaa loppua kesken. Siinähän kannattaisi laittaa varmaan, toki ei välttämättä peli mekaanisesti muuten hyödynnä, mutta se, että sekoittaa vaan kortit takas pakaksi, niin library takas täyteen, niin sillähän sinne sitten lappua taas seuraa jatkettua sitä, jos peli meinaa venyä niin pitkään, että kortit loppuu. No Endurancellahan tätä saa nyt tietysti tehtyä, että Kyllä. kunhan vihreitä kortteja löytyy Niin. dekistä tarpeeksi. Kyllä. Siellä meidän tekninen tuki hoitaa viimeistelyjä, valmistetaan päivää käyntiin ja katsotaan ilmeisesti, että kamerat toimii. Mä en tiedä, oliko pelaajat hukassa vielä, mutta Sen itsekin on striimissä monta kertaa pelannut, että siinä on aina omat säätönsä. totta. Tämä katsojalle parempaa, että näkee sen käsikorttimäärän ja muuta. Että Niin on, kyllä. Ja eilen huomattiin, kun Modernia seurasimme, niin huomattiin semmoinen hauskuus siellä, että aina kun manifestattiin trettejä, niin sitä ei koskaan tiennyt, mikä siellä alla on. No niin, ja nyt saatiin pelipöydältä kuva näkyviin. Siellä ollaan ilmeisesti sekoittelemassa. Onkohan vielä aloittajaa päätetty? Kohta sekin meille selviää, että kumpi täällä starttaa pelin. Tunnistatko sä, kumpi dekki on kumpi, että onko tuolla nimi ja pelaaja oikealla puolella? kyllä, no pitäisi ainakin oikealta näyttää. Niin kyllä taitaa olla. Vai onko? Ei, nyt on väärinpäin. Kyllä, elikkä saahanko pelaajia vaihdettua tuosta maagisesti toisinpäin, laitetaan korvanapilla tietoa eteenpäin. Nyt heitetään aloittajaa, sieltä heitettiinkö 11? Varmaan isompaa. Niin, kyllä nyt näyttää oikealta, koska tuollahan Jorioni näkyykin olevan. Onko se live counteri hyvin? Joo. Ja täältä kun vilkastaa vähän sen dekkilistöä läpi itsekin, kun olen Pioneerista hetken aikaa ollut poikessa, niin äkkiseltään Jorioni näyttää
melko vanhalta tutulta turvalliselta muutamalla päivityksellä viimeisien settien korteista. Ensimmäisenä ehkä pistää eniten täältä itselleni silmään, niin siellä on stock upit mukana. No, stock up on kyllä multiformaatti. Varmaan jokaisessa, missä se vielä on sallittu, niin pelaataan. Kaikki mihin saa sinistä pelattua, niin, tai pelataan sinistä, niin se kyllä menee vähintään 1, 2 tai 4 kappaleen. Ei ole huono kortti, harmi kun se on vaan sorcerer. Instanttinahan se olisi vähän pelattavampi. Vieläkin pelattavampi. Niin. Ja sitten kurkataan Jundin puolelle. Jundi Sacrifice, sieltä on saatu tuolta, mikä setti tämä oli, Bloomborrovista kyllä, niin sieltä on saatu, näkisinpä vielä kunnolla tuon nimen tästä, Ykra, miten tämä lausutaan? Ykra on ehkä. Niitä, ne on varmasti, jos areenassa olette pelanneet, niin siellä on samat tutut laput. Ja tämäpä näyttää aika tavan perinteiseltä dekiltä juurikin Sacrificelle. Eli siellä on Harvester-vampyrit, sitten on Familiar-kissat, sitten on nuo Mayhem Devilit ja sen jälkeen poistoa. Kortin nostoa, Deadly Disputing. Kyllä, ja sitten on uuni. Vanha tuttu turvallinen. Sitten täällä on vaihtoehtoinen Scavenger's talentti, millä voi voittaa millaamalla vastustajan pihalla. Kyllä. Tämä on tämä talentti, niin kyllä sanotaan, että jos se saa pitempään olla pöydällä tai jos niitä tulee useampi, niin sen kyllä alkaa vastustaja tuntemaan äkkiä. Ja sitten on Mirror Breakereita playsetti sisällä. Land Baseitkin näyttävät molemmissa dekeissä niin aika perinteisiltä. Ei ole eilisen tapaista ahnetta manapeissia, että siellä saatetaan ehkä 18 läntiä pelata. Mutta sieltä aloituskättä etsitään. Näyttää siltä, että aloituskädet ovat molemmilla löytyneet. Molemmat kiippasivatko seiskat. Kohta nähdään, kun Jyrionin laput ilmestyvät streamiin, niin tiedämme, onko siellä 6 vai 7. Villi veikkaus, että molemmat lähtevät seiskalla. Mutta Jyrioni lähtikin 6. Eli 1 mullikka. No se 7 saa sitten ottamassa tuolla Companion Zonella. Se on kyllä hyvä. Koskaan ei voi mennä nollaan. Toki se ensimmäisen lapun saaminen, eli Jyrionin saaminen nollasta, niin on vähän. Se ei enää ole ilmasta. Ei. Ja varsinkin jos ensimmäisen 3 vuoron aikana et nosta läntiä. Sieltä lähdettiin uunella liikkeelle Jundin puolelta ja Jyrioni lähti ilmeisesti Surveylandilla, koska itse en sitä tunnista, mutta tässä Surveylandi on. Se on kyllä yksi uusimmista korteista, mikä on varmaan työntynyt joka formaattiin. Pioneerissa vähemmän, koska ei ole Fetchlandia, niin ei pysty hakemaan niitä. Tappilandit on vähän ikäviä joissain nopeimmissa dekeissä. Tämä on kyllä totta ja hyvä pointti. Sieltä lähdetään. Nyt näyttää vähän Jundin puolelta siltä, että palasia kootaan aika hyvin pöytään, että sieltä saadaan klassit ja uunit. Uunit jo heti alussa pöytään, että ennen ei muuta kuin lihaa pyörittämään. Uunin laittamista tarvittaisiin kyllä. Kyllä. Tässä tapauksessa niin Jundi haluaa nostaa kissan uuniin. Siellä näkyy Asauriuksella niin löytyy non-creature counteria. Porkpipe löytyy myös. Ja Stockupilla toki kohta pääsee jo kaivelemaankin.
tarvittaessa. Se on ollut kyllä sen suhteen ikävä, että tuntuu, että Jundia vastaan kun pelaa, niin se ei niinkään ne olennot ole ongelma, vaan se on enemmänkin nuo artefaktit ja enchantmentit. Pelkillä olennoilla niin Boardwipella pääsee osasta eroon, ei monestikin on se, että kissat ja oliko siellä muut. Kissa on ainakin semmoinen, mikä on aina semmoista niinku kikkailua, joka monesti vaatii useamman poistoa, että siitä pääsisi eroon. Siellähän martsataan tuo uuni. No nyt lähti. Se oli martsi kädessä, vai tuliko se pakan päältä? Siellä oli kädessä kyllä. No niin, no se oli hyvä ratkaisu tässä tapauksessa Azoriuksen puolelle. Junnilta löytyy kaksinkäsin kortin nostoa, mutta sieltä puuttuu vaan lihaa, mikä heittää siihen kortin kaverina. Niin sitä ehkä nyt vaan odotellaan. Kyllä se taisi, oliko se näin, että Disputeen pystyi ottaa säkkään, oliko se olennon Typhoxin? Kyllä. Joo. Mutta se lähti se uunikin, että mahdollisuus meni siihen vähäsenkin draviin tuossa. No jos manat olisi ollut auki tuossa tilanteessa, niin sehän olisi voinut syödä sen uunin alta pois, mutta Kyllä. ei ollut manaa, niin ei voi nyt. Kyllä, lähti uppaamaan Glassia. Glassin uppaa käytti siihen manat, niin no nyt kissa. Tuli. Kissa saatiin sinne ja nyt alkaa olla semmonen, että Jundikin pääsee etsimään itselle tarpeelliset palat. Tässä se näkee, kun stock up kun olisi instantti, niin ai että se olisi mukava tuossa vastustajan entiin hyödyntää ja seuraavalla vuorolla päästä pelaamaan muutakin kuin responssia. Tämä responssi on vähän huono pelata, jos vastustajalla ei ole mitään sitä kisi. Sieltä nousi Caveäkö sieltä saatiin? Ei kun se on Pathway tuli nyt pöytään. Kyllä Pathwayltä näytä. Eikö se pitäisi olla? Vai tuliko tuo Cave? Nyt en ole varma, itse en tästä kunnolla näe ja en niin. Tuo näyttää Sunken Citadelilta. Totta se on. Eli sen pitäisi tapissa pöytään tulla. Nyt ollaan maagisilla maisemilla, 2 sormella pyyhkäiset, niin se liikkuu ihan keskeltäkin. Onko siellä? Siellä, katsotaan mitä se sanoo. Kyllä. Joo, Citadeli pelattiin pöytään. Maagisesti pystyssä. Eilisen amuletin ilmeisesti vaikutus on vielä semifinaaleista niin toiminnossa ja finaalista. Ja sieltä en tiedä mitähän, meinaako Azorius lähtee Memory Delugea hyödyntämään vastustajan vuorolla sitten. Annetaan vastustajalle vielä vähän pelata miestä tiskiä, että olisi Supreme Verdictillä vähän enemmän kuin 1 targetti. Tällä hetkellä kissan poisto olisi hyvä, kun ei ole foodia. Eikö se talentti tee foodin, kun kreature kuolee? Kyllä, niin tulee. Tämä tapahtuu kerran vuorossa. Eli kissa pitäisi aina saada exileen. Kyllä, sieltä lähdetään Memory Delugalla kattelemaan, tarjotaan sitä ja lähdetään katsoa, että mitä sieltä löytyy. Kissa lähti kierrätykseen. Otetaan siitä tresuut ja laput ja sen jälkeen vielä foodi tuosta Classista. Ja Classihan oli siis tämä
Sieltä nousi, tuliko 2 ländiä. Nyt näyttää vähän siltä, että Jundilla ei löydy kaasua. Onneksi kissa on vielä mahdollista palauttaa ja toinen Deadly Dispute löytyy käestä. Niin... No siellä haavassa on toinen kissa kanssa. Totta. Mikä millattiin talentilla. Eli kohta kissat pääsee pöydälle. Asorius resolvaa tuolla Memory Deluxe. Siellä nähtiin muutama lappu, mitä siinä topissa oli. Nyt löytyi mieluiset 2 kappaletta itselle kätteen ja katsotaan mitkä tuli sieltä. Sieltä löytyi 3 Step Ahead, vaihtoehdollinen Pioneer Cryptic Command. Kyllä. Ja Hall of the Storm Giants. Paitsi että 3 Step Aheadissä onneksi pääsee vielä hyödyntämään ne kaikki abilityt. Tarvittaessa jos on manaa. Harvemmin UV-kontrolli alla löytyy kreatureja mitä kopioja. No toinen Jorieni. Toinen Jorieni. Siinä saisi olla se, että jos kopioita vaan legendary, niin se kopio ei ole legendary. Sieltä. Mitkä päältä lisää landroppeja. Tuohan menee oikein hyvin, että landit löytyy aina pakan päältä, kun ottanut non-landit ensin pois. Se kyllä UV-kontrolli haluaa sinne helposti 7-8 landin päästä, että pystyt käyttämään stock-appia ja jättämään vastauksia. Kyllä. Tuo landi oli se mieheksi muuttuva Hall of the Storm Giant. Kyllä. Sieltä saadaan tarvittaessa 7/7 mies. Hyvä kortti. Vähän kallis aktivoija, mutta kyllä se vardimies siellä hyvin sitten alkaa joko piittaamaan tai blokkaamaan. Klassi on nostettu Jundin puolella 3. Sieltä löytyy kädestä Jykra kompopalainen. Kyllä. Tällä hetkellä Classissa on aktivoituna kuin aktiivisena toimintona, niin on juurikin, että olento kun kuolee, niin saa sen foodin kerran vuorossa. Sitten on, että aina kun säkätään permanentti, niin target pelaaja millaa 2 korttia. Ja viimeisenä on, että aina oman vuoron lopussa niin voi säkätä 3 muuta nollen permanenttia. Ja jos säkkää, niin palauta creature haudasta Battlefieldille finaalitykonttorin kanssa. Sieltä Mirror Breakeria tarjottiin ja siihen löytyi Domin's Veto Asoriukselta. Tämä ei varmasti yllättänyt. Mirror Breakeri kyllä, jos pääsee rauhassa yhtään toimimaan, niin se on ramppaa ja tekee miehen ja vielä sen jälkeen 2. mennessä niin ottaa pari lappua tarvittaessa lisää, jos käestä ei mieluisia löydy. Ja sen jälkeen me saadaan kikijikin vielä lopuksi, kun se flippaa. Ei pompata kissaa vielä vain. Ja vuoro vaihtuu. Ei haluta kissaa Exceleen. Mikäs tässä on tämä? Katsotaan muistanko kun kurkistan, että mites Jykra sanoi, eli muut olennot on food-artefakteja niiden muiden tyyppien lisäksi. Ja niillä on, että maksaa 2 säkkää permanentti, saat 3 lifea. Aina kun ruoka menee hautaan Battlefieldiltä, niin laita 2 nappia Jukralle.
Ja miten tuossa se kompo toimii siis käytännössä? Jos sinulla on 2 kissaa, toinen haussa, toinen pöydässä, niin sä voit uhrata sen ensimmäisen kissan ja palauttaa sen haussa olevan kissan. Ja tämä pyörii Niin, kun ne ovat ympäri, foodeja. koska ne on foodeja molemmat. Totta, okei. Eli se vaan 2 kissalla ampuu infidamaget. Tai drainaa infinitysti. Kyllä. No sieltä löytyy Temporary Lockdowni. Siinä on kortti, mistä itsekin kun se printattiin, niin kyllä tykästyin suoraan. Ja itse pelasin aikoinaan Saidillakin tuota lappua. Ja juurikin tämmöisissä tilanteissa se monesti näyttää hyvin sen vahvuutensa. Kyllä tää ihan nykyään mainboardi kama on ainakin UV-kontrollissa, että on niin paljon pientä tavaraa liikenteessä Pioneerissa, että yleensä sille aina jotain syötävää löytyy. Totta. Hyvä, että lockdowni on olemassa. Ja siihenpä Jundilta löytyy vastauksena nyt hyödynnetään se dispute ja säkätään paksit alta poikkeen ja otetaan pari lappua vielä lisää. Se tupataan vähän vielä seuraavaa vuoroa ja Jundilla näyttäisi vähän siltä, että onko seuraavalla vuorolla lähdössä mylly käyntiin. Nyt näyttäisi vähän siltä, että meiltä puuttuu muuten foodi. Joo, foodia ei löydy. Se on vähän tässä Jundille ratkaiseva. Tulisiko ensi vuorolla jostain foodi? Tai kissa. Kissakin kilpaisi. Kissa pakan päältä. Jos ei muuta, niin onhan tuolla veipolia tarjota. Yritän nähdä, että onko tuolla vihreitä manasource. Siellä 1 verke taisi Tällä hetkellä olla pöydällä. näyttäisi olevan. Jos Se on yksi- vihreä punainen. Ja lähinnä jos ei ole ja on luotettu Tresuren mahtiin, niin Jykra ei pääse tuota pöydälle. Toivotaan, että sillä on vihreä source. On vähän kortit toista saalla piilossa ainakin meidän kameralla. Kyllä siinä näyttäisi No, Joo, sieltä löytyy. On löytyy. siellä vihreätä source. Elikkä saadaan iso kissakin pöydälle ja saadaanko sieltä... Ei saatukaan isoa kissaa paidalle. Ei sen tultiin askelia ottamaan. Kyllä. Eikä koetettu tähän olennosta tokenia. No, Jundilla on seuraavalle vuorolle uusi yritys. Saatiin pakan päältä toinen Jukra. Jukran pujut. Siinä on vaikka todella hyvä puoli, että sillä on just näitä verdiktejä ja muuta vastata. Koska tuo Jukran Ward Sacrifice of Wood on aika vaikea monelle dekille suorittaa. Kyllä, tämä on tullut areenassakin pelatessa huomattua, että itsellä ei sitä foodia välttämättä ole. Stock Up on siellä alusta asti ollut mukana ja oottelemassa, jos tarvii jotain hakea. Ja nyt päästään kahtomaan. No nyt tuli motivaatiota vähän, että jos pikkusen jotakin ottaisi tuohon vielä kaveriksi. Hero of Dominaria. Siihenkin kohta löytyisi ehkä manat. Katsotaan mitä sieltä löytyy käteen. Wanderin Emperori, siihen ainakin löytyy. Ja sitten ei enää valehella. Elikkä nyt on vastauksia tarpeen mukaan. Toki Wanderer Emperorikaan ei pysty Jukraa ampumaan, kun foodi puuttuu. Ensin pitäisi tehdä samurai ja sitten... Tämä on molemmin puolinen. No siinä tapauksessa totta. Kyllä, mutta se on se. Kreatura pitää olla tiskissä, että on jotain foodia tarjota.
Hardin. Tämä on totta. Tehdään tarvittaessa samuraista ruokaa. Sieltä pistetään... Ahaa, sieltä lähdetään Manlandilla Goblinilla liikenteeseen. No siellä Emperor saattaa Goblinin käydä syömässä. Että... Katsotaan. Siltä se vähän uhkaavasti näyttää. Ja sieltä tuli Emperori ja Emperori menee yhteen. Eli sieltä otettiin suoraan täpissä oleva mies pois pöydältä. Kannataan 2 lifea. Kyllä. Sanotaan, että se on mukava poistaa Manlandi, mutta tässä vaiheessa peliä sillä ei enää niin kauhean vaikutusta, että landi poistui ja sieltä tuli Lisää goblineita. kyllä Mirror Breaker. Nyt lähdettiinkin yhtäkkiä Undi Sacrificesta niin Goblin Tribaalille. Tai siis Kindredille nykyään. Katsotaan mitä. Lähdetäänkö... Tuleeko Hero of Dominar ja Teferi sieltä tekemään pomputuksia. Nyt näyttäisi vähän siltä, että siihen nuo ländit ainakin taipuu. Ja kyllä, Teferi tulee pöytään. Ja... Vai kaivetaanko lisää vastauksia ja koitetaan suojella? Ei sieltä pistetään Goblini piiloon. Sieltä ei haluta antaa enää tresureita ja Goblin Shamani pääsi poistumaan pöydältä. Ja pistetään One Ring Emperoria 2 nappulaan. Kurkistetaan itekin täältä, että sillä ei ollut merkitystä ja mietin tämän tarkistaa, että itsekin tätä korttia yhdessä pakassa pelaan, mutta en ole sitä nähnyt pitkään aikaan pöydän ääressä, niin se on ihan puhas counterointi, joka pisti exileen. Jos ei maksata 3 manaa. Kyllä. Tässä vaiheessa peliä taas mahdollisesti Jundilla on mahdollista maksaa, mutta Jura oli 5 manaan. Siihen ei ihan vielä riitä. Ei Jura kuin Jukka. Ja sieltä tuli kisu. Nyt olisi myllypalat pöydällä. Mutta uhkaavasti näyttää siltä, että Jukra ei pääse vielä pöytään. Heartless Actkin. Sitten pistetään manat kenoon ja kokeillaan onnea, että pääsisikö iso kissa pöydälle. Tähän oli... Kissalla ei ollut varaa valehella. Ei, Azorius oli sitä mieltä, että ei nosteta vielä kissaa pöydälle. Keskustellaan vielä rauhassa. Ei ollut hyvä, tarpeeksi hyvä pokerinaama. No, sekin näytti viimeinen Jukra olevan. Listalla ei. Totta. 2 enempää näyttäisi olevan. Eli nyt luotetaan Kikijikiin ja Goblin Tokeniin. Toistaiseksi ainakin. Cauldron Familiari löytyy vielä käestä. Talentillahan se pääsisi animoimaan, mutta se vaatii kyllä aika paljon manaa ja Kyllä. muita säkäyttäviä. Sieltä löytyy uusi Temporary Lockdowni. Eikö hetkonen? Kyllä. Ja Omen of the Seas. Oliko Temporary Lockdowni äsken kädessä? Se nostettiin mukaan päältä. Ja Omen of the Seas. Omeni oli viime vuoron nosto. Jotenkin hoksunut, että se oli tuolla kädessä. Mut siellä on, katsotaan mennäänkö Azorius. Tilanne näyttää hyvältä. Plussataan Wandereri ja sit mietitään, että... Taisi olla miinus, jos sieltä samuraita tulee. Kyllä, se olikin samurai, kyllä. Noppa hämäsi, katoin, että se olisi mennyt 3, mutta se menikin 1. Ja ei ole isoja noppia meille täällä tarjottu. Että...
Ei, ja sanotaan, että tuo värivalinta on välillä vähän ainakin tälle kameran tämän puolen katsojalle niin hieman haasteellinen, kun eilen streamin aikaan niin nopat jopa hävisivät noihin tokeneihin. Mut sieltä lähdetään ajoille. Joni on vaan ihan muodon vuoksi tuolla Companion zoneilla. Annetaan se olla siellä. Sieltä jytkästi 7. Tässä nähdään juurikin Storm Giantin mahti, että kun saadaan peli tarpeeksi pitkälle ja kortit vähäisiksi, niin 7-7 vardimies kun lähtee ajelemaan, niin se on 3 vuoron kello. Ja nyt sieltä lähdetään Kikijiki. Mirror Breakeri flippas ympäri ja Kikijiki on päässyt pöydälle. Vielä ei välttämättä, jos ei maagisesti jostain hastea tule, niin vielä ei päästä kopiota tekemään. Ja sieltä on Blood Tithe Harvesteri saatu. Päästään Blood Tokenia tekemään. Ja tarvittaessa Blood Tokenilla voidaan kaivella sieltä lappua, eli aktivoijan Blood Tokeni, se oli 1 manalla diskaa kortti, nosta kortti. Tai sitten Harvesterilla pystyy säkkäämään. Oliko se, että Harvesteri säkkääntyy ja antoi miinus X? Kyllä, säkkää itse Harvesteri ja target-olento saa miinus X, missä X on 2 kertaa Blood Tokenien määrä, mitä kontrolloi. Eli tällä hetkellä se aktivoi vain Sorcery Speedillä. Kyllä. Pystyy 1 samuran tarvittaessa poistamaan. Tässä tilanteessa se ei vielä kauheena auta. Se voi olla, että samurai poistuu tuossa Supreme Verdikin kanssa ehkä mahdollisesti. se voi olla. Katsotaan sieltä. Tehdään toinen samurai. Eikö ainakin nappi plussattiin. Okei, no niin. No niin, noppa. Pitää Emperori vielä pöydässä. Kyllä, no Emperori noppa kääntyi hassuun suuntaan, mutta kyllä sieltä tuli. Annettiin pumput ja tuleeko nyt semmonen, että ajaako ensin samurai? Kyllä. Jundi miettii, että ottaa päähän. Tuleeko sen jälkeen pyyhkisy? Jännitys tiivistyy. Sauriuskontrolli kyllä. Tajusin tässä juuri äsken, että mä oon vasta ensimmäinen matsi. Mutta siellä havitellaan Jorionia. Kyllä. Jorioni näytettiin, että voisin tämän laittaa käteen. Käykö tämä? Ja sitten lähtee varmaan pöytä tyhjäksi. Ei vaan paljon tekee Jorion. No itse asiassa on Validi play. mahdollisesti kaikki muu sieltä lähtee, paitsi tuo Mirror Breakeri. Jos Temporary Lockdowniakin linkataan tossa nyt. Totta. Niin siinä käy. Uudelleen käytettävä board wipe tässä setupissa tai matchupissa Jundia vastaan. Lockdownia pomputtaen, niin hyvin se sieltä syö palasia. Sieltä Glaassi pääsi pöytään ja nyt se olisi uudelleen aktivoitumassa. Uudelleen aktivoitu, se on lockdowni, tämä lockdowni tulee pöytään ja triggerit stackiin, siellä mietitään, että mitä voisi tapahtua. Wandereri tulee uudelleen pöytään. Eikö se pysty aktivoimaan Instant speed. vielä tällä vuorolla? Oliko se, että kun kästää, niin voit aktivoida vaan instant speed? Niin onko se? Missä oli tarkalleen tarkistetaan. Tarkka ruulinki on.
Kyllä, kun se enteröityy tällä vuorolla. Eli Joo. voi instant speedillä aktivoida vielä teille. Kyllä. Toiminnot. Ja sieltä lähti, kun Blastogeni hyödynnettiin, pyöräytettiin sieltä lappu kätteen, nakattiin kissa pönttöön ja sieltä nousi Mirror Breakeri. Tarvittaisi Heartless Actia Jurioniin. Tuhottaisin olento, jolla on counteri. Vai poistaa counteri? Ei, kyllä on counteri. Kummissa? Pystyykö se... Miten se sanoo? No tällainen. Poistaa 3 counteria tai tuhoaa creaturella ei ole counteria. Eli poistettiinko... Nyt on mielenkiintoinen. Onko tässä nyt vastattu Emperorin aktivointiin? Vai joko se kerkesi nappi sinne mennä? En tiedä, Jurionia osoitettiin äsken. Okei, Heartless Acti ei tullut. Eli ilmeisesti siinä aktivointiin ei vastattu. Pohditaan. Heartless Actia mietitään Jurioniin, mutta Jurionilla on nappi, sitä ei voi tuhota, mutta se nappi voidaan poistaa. Onko sillä nappi? Vai onko se Wandererin? Vai onko se nappi menossa sinne vielä? Ihan. Totta, niin että poistetaan alta ennen ability resolvaamista. Siellä Jutke näyttää olevan. Jutke näyttää kädellä ja yrittää kertoa, että Vissiin jotain kommunikointiongelmia pelaajien välillä on ehkä ollut. kyllä. Näyttää siltä, että Jorionille nappi on laitettu jo. Kyllä. Lockdowni. Ability resolvaa stackista ja imasee laput alleen ja tokenit poikkeen. Sitten pääsee Sacrifice pelaamaan. Sieltä nousi. Mikä sinne käteen nousi? Tuliko se ländi? Ei Fatal Push. Tässä vaiheessa ei kauheana hyödytä. Jorioni on 5. Samuraita sillä saa kohta ehkä napsittua. Ammuttua omiin. Jos tarve vaatii. Halliahan sillä voisi kanssa napsia, jos vartiin vaan on varaa. Kyllä. Siihen taittaa... Oliko se 4? Oliko se varti? Oli 3 vai 4? Huolissa. Nyt pitää ihan tarkistaa. Harvoista kukaan maksaa. Varti 3, kyllä. Eli manaat löytyy siihen. 4 manaa on pystyssä ja pussi on 1. Sitten vaan jännitetään, että tuleeko Storm Giantista mies. Tuleeko Fatal Pushille targetti. Ja mitä tekee Wanderer? Sieltä pistetään... Näyttäisi hallista miestä. Kyllä, vai tuleeko tuo... Haudan puolelta? Kyllä, Hollista tuli mies. Nyt päästään näkemään maksimaalinen Fatal Push, mahdollisesti. Sieltä 1 ja 2. Toki Heartless Actilläkin ihan, mutta siihen riitä manatta. Kyllä. No, nyt nähtävästi tehdään vaan tokeni blokkaamaan hallia. Ahaa! Käytettiin kikijikiä. On siellä ja... Nythän Emperorilta voitaisiin poistaa nappeja tarvittaessa. Ja Emperorista päästäisiin tarvittaessa eroon myös sitten. Vai oliko se olennot? Target Creator. Okei, se oli vain olennot. Siinä tapauksessa Emperori on täysin suojassa siltä.
Sieltä lähti ländi pönttöön. Tuumataan, että enempää en nyt manaa tähän hätään tarvi. Lähti myös Heartless Act ja sitten otetaan pari loppua ekstra, eli Bubble Passakia hyödynnettiin. Jorian ei jotain vastausta tarvis. Sieltä löytyy Disputea ja toinen Fatal Pussi. Disputella voidaan yrittää kohta kaivella vielä vähän sen. En tiedä, tehdäänkö Kikijikillä Tokeinen, kokeillaanko ajaa Wandereria pois. Sen jälkeen Disputella kaivella poistua Jurioniin. Löytyykö sieltä Jurioniin enää edes poistoa? Tarkkoja kun ollaan. Ei tää löytyä, pitäisi käyttää 2 Heartless Actia. Ensin poistaa nappia ja sen jälkeen ampua olento. Mikä ei näytä kuin 1 kappale tekistä löytyy. Sekään ei riitä, koska se on liian iso. Melkein Jurioni on tässä hetkessä aika kova kello. Onko se lifeissa kuin olla? Nyt tarvitaan fooditokeneita tai pingiä kompoa. Kompoonkaan ei 3, 7, ei päästä, ei saada jukrat on molemmat haudassa, niitäkin on turha yrittää kaivella. Mä on kyllä vähän näyttää siltä, että ollaan menossa Asuriuksen voiton puolelle. Heartless Acteja oli mainissa tällä hetkellä 1. Elikkä me näimme jo sen ja se oli siinä kyllä. Näin se uhkaavasti näytti päättymänkin, kun katsottiin mitä kortteja on nähty ja mitkä on pelattu ja mitä dekkilistalta löytyi, niin siitä alkoi löytyä loppua vastaukset. Sitten päästään sairauksen puolelle. Katsotaanhan minkälaista sideboardia sieltä löytyy. Heartless Actin missaaminen oli kyllä aika iso. Kyllä, se peli olisi voinut asettua hieman erillä tavalla. Täältä kun katsotaan, niin Saadilta löytyy tuolta Jundilta niin Dampingsferejä, Ashiokkia, Hayward Mightia. Mahdollisesti tulisivatko Hayward Mightit ehkä Lockdownia vastaan. Se voi olla mahdollista, Tootseisen luultavasti tähän matchappiin. Kyllä, Tootsesit ovat hyvä, kun Jundi haluaa päästä pelaamaan mahdollisimman nopeasti lappuja, kun taas Azorius ehkä luottaa tämmöisiin vähän isompiinkin spelleihin. Täältä kun kurkataan Saadilta, sieltä löytyy Azoriuksen puolelta niin Change the Equation. Siellä päästään kontrolloimaan mikä tahansa melkeinpä, paitsi Jukra, niin Jundin dekistä. Eli kontrolloin target spelli, jonka manavalue on 2 tai alle. Ja kontrolloijan punainen tai vihreä spelli, jonka manavalue on 6 tai alle. Eli osuu kaikkeen mitä Jundi pelaa. Ja sitten löytyy Fervelle ja sillä en usko, että on tarvetta tässä tapauksessa. Paitsi kyllä sekin voi olla ihan validi vaihtoehto, koska siitä ei pääse kissa piiloon. Ja Knockout Blow maksaa 2 vähemmän. 3 manan spelli maksaa 2 vähemmän, jos targetoi punaista olentoa. Ja lätkäsee 4 läpsyä hyökkäävää tai blokkaavaa olentoa ja saa 2 lifea. Löytyy Narsettia. No Rest in Peace on varmaan. Rest in Peace mahdollisesti menee sisään. Mikä laitetaan? Kyllä. Rest in Peace. Sanoisin varmaan, että Rest in Peaceit, Change to Equalationit, Fervelliin mahdollisesti. Eipä se varmasti muuta tarvi. Eli semmoset menee varmaankin Azoriuksen puolelta. Ja Jundi lähtee varmasti ehkä Hayward Mightilla ja Tootsi siellä ainakin liikenteeseen. Joo, sillä meidän dekissä on ainakin ne... Mikäs se on se? Claim the Firstbornit Jundilla, mitä ei hirveästi targetteja löyty. Kyllä. Sillä on Totta. Varmastikin mahdollisesti antaa omalle kreaturille haaste. Kyllä, yhdellä manalla Tässä on matchupissa ehkä ainut järkevä. Todennäköisesti ei kyllä bordaamisen jälkeen niitä meidän digistä enää löydykään. Toivon mukaan. Fatal Push on ehkä vähän sama kanssa, että sillä ei hirveästi niitä targetteja ole. Kyllä tässä tapauksessa näemme äskeisessä pelissä, että siellä olisi ollut Storm Giant, minkä olisi Fatal Pushilla voinut poistaa. Ja Fatal Push on siinä vaiheessa 4 manas peli. Elikkä
selkeät slotit 6 kappaletta vähintään, jos fatal pussit ja claimit lähtee pois, se olisi 6 paikkaa. Ja täältä kun katsotaan, niin Heivart Maitit ja Totsiiset, niin se on 6 paikkaa, eli varmaankin niillä mentäisiin. Entäs tuo Obnixilis, minkälainen? Se olisi varmaan vaihtoehtoinen Win condition. Itse en Obnixilistä siihen osaa oikein sanoa, en ole itse pelannut, enkä ole myöskään kun ihan parisen kertaa nähnyt vastustajallakaan pöydällä sitä. Eli en ole päässyt näkemään sitä todellista Obnixiliksen vaikutusta. Kopionhan se itsestään taisi tehdä. Kyllä, jos siihen Creature Sacrifice otetaan. Casualty, sillä oli Casualty joku. X on. Ja se antoi sen kokoisena sen Obnixiliksen. Creaturen Powerin mukaan. Kyllä, eli Tulee se X. Loyalty mukaan. Joo, Kopiolla. kyllä, eli pystyy tekemään 2 Obnixilistä yhdellä manakostilla, mutta en tiedä, onko tässä tapauksessa. Toki jos miettii, niin en osaa kyllä sanoa, olisiko tässä tapauksessa pelattava Jundi. Itse varmasti osaa tämä Jundi dekin ajaja, niin tuumata sen, että onko se hyvä valinta. Kohta varmaan päästään näkemään. Jos se sieltä saadilta löytyy, niin silloin se on ollut luultavimmin oikea valinta. Katsotaan, mitä se pääsee työstämään. Sieltä Jundilla näyttää aika ländikkäältä kädeltä. Mirror Breakeri taitaa olla siellä jo. Yritetään tästä kulmasta nähdä, en tiedä onko se uuni. Mutta Jura syy. Se ei ollut hyvä. Jundi ei halua lähteä isoilla manakostella ja vielä ländillä. Se on kyllä. Sieltä Asorius. Asorius Control, kun aikaa antaa, niin se on kyllä vaikea sitten enää päästä mukaan peliin. Kyllä, ja Asorius kun pääsee manoissa manat pelaamaan vuoroländit, niin mitä enemmän siellä on ländiä pöydässä, niin sitä vahvempia asioita koko ajan tapahtuu. Mutta kun Land Distractionia Asorista vastaan, niin Asoriuksesta loppuu voittokehitys tai kontrollikin. Sieltä pyöritellään laput mieluisiksi, kutotaan ja nyt pääsee Jundi aloittamaan. Tai luultavimmin Jundi on valinnut, että hän itse aloittaa. Sitä me emme vielä tiedä. Mutta kohta se meille selviää. Nyt Jundilla näyttäisi olevan 2 ländiä. Ja kyllä, tämä oli Jundille mieluisempi käsi. 2 ländiä ja 5 spelliä. Siellä uunikin näytti olevan, että alkupelin pelauksia löytyy. Eli pääsemme näkemään mahdollisesti samanlaisen aloituksen kuin viime kerralla. Aiemmassa tuossa playssä, ekassa pelissä. Mutta näillä ländeillä kyllä tuo manan tuotto on vähän tapaa. Verke vaatii kumminkin Swampin tai Mountainin pöydän. Siellä Obnixilis näyttäisi olevan. Kyllä, eli Obnixilis on ollut tässä tapauksessa Jundin näkemys, että Asorista vastaan se on hyvä valinta. Maittikin sieltä löytyy. Kyllä. Nythän olisi hassu sattuma, jos Asorius olisi sattunut ottamaan lockdownit pois. Jekku. Mutta se on aika pieni todennäköisyys. Kyllä Obnixilikset pääsee vähentämään vastustajalta lappuja kädestä, pistää opponentit luussaamaan ja korjaan, se luussaa lifea, jos he eivät diskaa korttia. Asoriuksessa tässä tapauksessa mahdollisesti, jos Jundi ei ole päässyt keinaan dreinaamaan tai pingailemaan damagea, niin Asorius kyllä ensimmäiset Obnixiliksen triggerit niin mieluusti ottaa varmasti 2 enemmän päähän.
Siellä on archivia taas. Manat näyttäisi Osauriksella olevan hyvät. Vastauksia on ja... Kyllä. Tämä näyttää vähän aiemmaltakin aloituskädeltä. Lockdowni löytyy ja stock-appia on. Vaikka tekissä 80 korttia on, niin samat kortit näyttää silti pyörivän. Kyllä. Eli toisin sanoen, tässä näemme kun pelaajat osaavat sekoittaa pakkassa. Oikein. Sieltä lähettikö sieltä ykkösvuoron stock-upille? Stock-upia ei tämän kaksin kappaleen kilvata, mikä on ihan ymmärrettävää. Kyllä. Todennäköisesti ländiä tai jotain muuta kivaa sieltä haetaan. Ja sieltä Hayward Mighty. Paljastetaan saadikortit. Uhkaillaan Asoriusta, että pellahan lockdownia. No niin kauan kun vihreätä manaa ei ole näyttää, niin lockdownihan on hyvä vastaus Hayward Mighty. Se on kyllä totta. Kyllä. Nyt näyttää Jundilla kyllä pahalta tilanteelta Landropin missaaminen on. Siellä on Harvesteri, joka vaatii molemmat värit pelatakseen ja Mayhem Devilieri tässä. Fountain Portti tuli jo pöytään. Ja Obnixlix ja Mirror Breakerin on vielä matka. Hädän tullen Riko tai työnnä Maitti uuniin. Katsotaanhan mitä Suihkulähde pystyi tekemään. Eli Jundilla oleva tuo Landi, Fountain Portti. 2 manalla pitää säkätä tokeni. Nostaa kortti. 3 manalla se saisi tehtyä tokeni. Mutta tässä tapauksessa tokenia ei pöydältä löydy. Ja sieltä tuli Landi, täppi Landi, punaista soulsea. No nyt on värit ainakin auki. Vihreätä lukuun ottamatta. Ensi vuorolla mahdollisesti lähdetään ehkä, riippuen mitä pakan päältä nousee, niin ehkä Mirror Breakeria tarjoamaan. Asorius nautiskelee Landi edustaan ja passaa mieluusti vuoro. Sieltä löytyy Change to a Coalitionin kädestä, eli edellinen counterspelli, jos jotain uhkaavaa meinaa pöydälle tulla. Aggressiivinen maitti, tikkaa damagea, pedataan vähän Obnixilikselle pohjaa, eli syödään sitä lifea pois, Asorius ei välttämättä haluaisi enää maksaa lifella. Ja sieltä kyllä Change to a Coalition, ei haluttu Bloodstokeneita, mitä säkätä Foundaniin tai kaivella lappu. Equalation on hyvä kortti, itsekin sidella pelaan. Sieltä mitä nousee? Deadly Dispute. Eiku Mirror Breaker, kun sieltä tuli toinen, kyllä. Ei, nythän Deadly. en ole ihan varma. Nostitteko viime vuorolla toinen Mirror Breakeri? Mahdollisesti. Tarjotaan Emperoria tuolta. Kyllä. Sieltä me Mightia, Lockdownia. Näytetään Asoriukselle, että minä en sun Lockdownia pelkää. Sieltä vaihdetaan. Maitti parin lappuseen. Kyllä. Maitista otettiin hyöty irti. Sieltä saadaan manaa. Pelataan shokki. Life totalit eivät tää ihan, ovatko onne tuossa taulullakin oikein? Kyllä. Joo. Maitti Gensi 2 lifea. Kyllä niin oli. Ja Mirror Breakeri sieltä ja saadaan taas Goblin Samani pöydälle. Siellä esitellään kalliita tokeneita.
Goblin Samani on kyllä hyvä, kun tresurea saa, niin pääsee värit fiksaamaan ja ramppailemaan ja yhtä aikaa vielä lyömään damagea, mutta tuolla on uhkana tuo lockdowni Asuryksen kädessä ja Asurys on kyllä varmasti ihan mielellään sen kohta pelaamassakin. Ja katsotaan mitä ensin tulee. Sieltä tulee. Kyllä, lähdetään katselemaan taas, että mitä siellä pakan päällä on. Stock up omassa elementissään. 5. Lappu. Kyllä. Sieltä löytyi pari mieluista lappua. Tässä otettiin. Ainuun siellä näytti olevan, mutta... Ainuun tässä vaiheessa enää kyllä Ainuun otettiin. Eikania. Sieltä pistetään hyökkäävän poistoja. Ainuuni saatiin. Change to Aguilation löytyy edelleen kädestä. Se on melko vahva lappu tässä vaiheessa. Counteroimaan mitä tahansa Jundi yrittääkään. Scavenger-talentti löytyi sieltä. Sillä on kaksinkäsin meihin deviliä. Scavenger-talentti mahdollisesti. Sekä Emperori vai ei? Niin, yrittääkö Obnixilis tulla pöytään ja syödä vielä Goblin Samani siitä alta pois? Katsotaan. Emperor lähti, mutta siellä on Change to Coalition odottamassa, että teetpä mitä vaan, niin minä saatan sanoa ensimmäiseen asiasi tai pahan asiasi, että ei. Sieltä talenttia työnnetään. Talentti taitaa päästä läpi. Tämän kanssa Osiris oli fine, ei kokenut sitä tässä tilanteessa enää uhkana. Nyt sieltä lockdowni löytyy kädestä, niin se kyllä vaikuttaa asiaan aika hyvin. Se saattaa olla. Tämä on aika pahaa, kun nyt jos esimerkiksi Obnixilis tulee pöytään tai tarjotaan Obnixilistä ja pelataan. Katsotaan mitä käy. Tuleeko Obnixilista tarjolle? Mutta kasualti mahdollisesti. Kyllä. Voi säkätä kästi yhteydessä miehen. Kyllä, Obnixilis tulee. Kästetään Obnixilis, tarjotaan Goblin Samani siihen alle. Casualtiin. Ja nyt tulee 2 Obnixilista stackiin. Kyllä, kopio menee stackiin. Kyllä. Ja nyt katsotaan kumman Osiris haluaa counteroida, Obnixiliksen vai kopion. Mikä se alkuperäinen lähe tulee kumminkin isommalla lojalti-konttorilla. Kyllä. Ja Obnixiliksen kopio on pöydällä. Sitten mietitään. Obnixiliksen kopio on 3. Kyllä. Ei haluttu ottaa 2 vahinkoa. Overax. Se tuli 2 ja sitä plussattiin sitä kopiota. Nyt se on 3. No niin. Tämä käy järkisi. Koska ensimmäinen nuppa, minkä näin, oli, että 3 ja mietin, että eikö nyt tehnyt mennä 2. Totta. Tämän takia meitä täällä on 2. Ja sieltä tarjotaanko lockdownia? Kyllä. Sieltä läpsähtää lockdowni diskiin. Siihen ei kyllä Jundilta löydy kauheana responssia tähän hätään.
Yksi tresurekaan ei riitä. Obnixilisistä. Fable ja Obnixilissa sinne pitäisi pöytään jäädä. Kyllä. Älä ota Obnixilistä. Kopio on edelleen siellä. Kyllä se kopio on siellä ja Obnixilis on haudassa. Aivan oikein. Olet ihan oikeassa. Mutta minne tämä kopio mahtaa sujahtaa? Minne kopio hävisi? Kopion pitäisi Monakostakin olla 3. Kyllä. Nyt on. Sieltä Jundille. Jundille otetaan vuoroa vastaan, sieltä päästään ländeihin. Ja katsotaan, tällä hetkellä on Mirror Breakeria tarjolla. Bubble of the Mirror Breakeri sekä Kikijiki on pöydällä. Katsotaan, selvitetään tilannetta, että oliko Obnixilis tokeni minkä manakostinen. Mielenkiinto herää. Hetken aikaa selvitetään, että pitäisikö Obnixiliksen olla pöydällä. Ja näyttäisi paljon siltä, että Obnixilis olisi ehkä palaamassa pöydälle. Kyllä. Selvitellään, mitenkä on tässä tapahtunut. Kyllä. Siellä oli Obnixilis oli referenssinä kopiosta, vaikka se haudassa alkuperäinen onkin. Kyllä. Ja tämä oli jotain, sitten ei muistettu, että kyllä kopioi Casting Costinkin. Kyllä. Se on korjattu, voitte selittää, jos... Joo, eli juurikin se mitä äsken pohdimme tuossa, että Obnixilisen pitäisi pysyä pöydällä, niin se pysyykin pöydällä, koska sen manakosti on edelleen 3 ja lockdowni ottaa 2 alle olevat kaikki pöydältä pois, itsensä alle piirro. Eli tällä hetkellä Kikijiki on flipannut, Obnixilis on pöydällä 3 lojaalityssä. Sieltä saatiin ländi kaivettua pakan päältä Dravilla ja nytten, tai vuoron Dravina ländi, ja nyt katsotaan, että kuka onnekas on, onko se Mayhem Devil. Sieltä Obnixiliksellä taidettiin -2, tehtiin 1 mies, millä pingat damagea, ja seuraavaksi tuleeko Mirror Breakeri enchantmentti, ei Mayhem Devil. Eli nyt lähdetään Mayhem Devilillä pingailemaan läpsyä ja yritetään päästä vähän enempi ajelemaan. No More Lies löytyy vastauksena Devilin. Kyllä, se oli ihan selvästi. Siellä Asurius näki, että se oli pelkkä bluffivale. Ja nytten sieltä olisi haluttu varmaan Kikijikillä kokeilla kopiota tehdä. Ja kun Kikijiki mutta flippasi äsken, niin sillä on supposigne, sitä ei voi vielä käyttää. Mutta se oli ihan tässä tapauksessa hyvä valinta. Toki ei Gansu löytyy Asuriuksen kädestä, jolla pystytään ampumaan se 4 damagea. 4 damagea hyökkäävään, jolla pystytään tarvittaessa poistamaan sitten se ajava mies. Mutta katsotaan sieltä. Saadaan Asurius 15.
Sieltä Devili hyökkää. En tiedä mikä nuo ländit untäppäsi. Siellä vissiin mietittiin kestävättävää jotain ennen kombattia. Nyt mä ymmärrän, että siinä olikin Asoryksellä välistä vaan niin nopea vuoro. No kyllä, siellä untapättiin ländit ja palattiin vuoroländiin. Kyllä. Nyt laitetaan Denni rikki. Ei haluta ländistä goblineita. Ja nyt näyttää siltä, että Jundi pääsee hieman ajelemaan damagea tällä hetkellä. Henkilökohtaisesti mielenkiintoinen, miksei Jurionia palautettu käteen, tai otettu käteen tuossa Se on kyllä äskeisellä untapilla ja pikavuorolla. Tämän takia hämmentinkin hieman. Jurieni olisi nimittäin ollut aika hyvä vastaus nyt seuraavalla vuorolla siihen, että Jundi on saanut evästä tiskiä. Ja lisäksi Jurieni pääsisi esimerkiksi ajamaan toki damagea, mutta myös Obnixiliksen pois. Pöydällähän ei jäisi kuin Kikijiki ja Obnixilis. Kahdesta he eivät vielä kauheana ihmeitä tee. Saati blokkaa Jurienia. tuleeko Jurinen tällä vuorolla käteen. Siellä laskeskeltiin manoja, että onko varaa ottaa käteen ja Pöytään. Sekin voi olla. Lockdown resettaaminen nyt ei ihan hirveästi pari tokenia sieltä nappaa, mutta Totta, koska Mayhem Devil ei myöskään poistu, koska senkin maakoste on ollut. Ja Jurienia ei ehkä haluttu ottaa käteen vielä aiemmassa sen takia, jos jostain syystä Jundi pistäisi Discount-daamaan lappu. Nyt tuotetaan Jurienia. Tässä se on. Sitten katsotaan, että mitäs kauheuksia siellä alla oli piilossa väliaikaisesti lukkojen takana. Hieman pohditaan, että blinkkaatako vai eikö blinkata. Katseskellaan hieman, että nämä ei ole kivoja kortteja. blinkataan nyt. Tuolta pääsee uunista sacrifice saamaan ennen kuin lockdown pistää sen takaisin allensa. Kyllä. Lockdownin ability valitettavasti menee stackiin. Kyllä sitä lukkoa blinkataan. Blinkki tapahtuu, uuni tulee pöytään. Ja siinä vaiheessa Kikijikillä kopioidaan. Tehdään Mayhem Devilistä kopio. Ja nyt Mayhem Devilit ampuu tupladamagea, kun sekätään, koska niitä on 2. Uuni otetaan käyttöön. Kuka onnekas työnnetään uuniin, sinne työnnetään Devili. Devili kun työntyy uuniin ja kuolee, niin se pingaa yhden damagen mihin tahansa targettiin, ja jonka jälkeen molemmat Mayhem Devilit näkevät sen ja pingaa vielä pari damagea lisää, eli yhteensä 3 läpsyä. Ja tässä tapauksessa 2 vahinkoa. Eksin. No, oman laskelmieni mukaan se pitäisi olla 3. Eikös Devili pingannut? Anteeksi. Kyllä, se pingaa yhden damagen. En tiedä ketä sillä ammuttiin. Ilmeisesti sillä ammuttiin jotain muuta kuin pelaaja. Ei kun... Nyt jos katson tästä, en tiedä onko tuolla Asoryksen paperilla näkyykö 15 lifea, jos tulee 12. Ja kyllä voi olla, että Siellä oli vaan pädi ja unohdettu painaa. paperi ei ollut. Mutta nyt se on ajan tasalla.
18 näyttäisi olevan. Tuolla paperilla Wounding Lifeit. Ja tällä hetkellä Goblin Shamani tokeni peittää. Nyt pääsemme näkemään. Kyllä, se on 20. Eli joo, pädi on ajan tasalla. Ja nyt on meidän striimikin. Ja ilmeisesti se Devil oltiin Ammuttu päähän, eli kyllä yksi damage vielä tuli Jurionia. Siellä tehdään lisää miehen devileitä. Mayhem devileitä siellä on nyt 3 kappaletta. Se edellinen kopio tehtiin vuoron lopussa. Tai se selviää sillä seuraavalla vuorolla. Eli nyt on paljon damagepingiä pöydällä. Toki Jurieni on siellä tarvittaessa yhden miehen estämässä, blokkaamassa, mutta nyt jos sieltä jotain säkättävää saapuisi, toki on nyt Sokensan. Sokennus on Channellandi, joka tekee 2 tokenia värityntä hastelu. Eikö dekkilista ole ajan tasalla? Jompikumpi ei ole ajan tasalla. Lista tai hyvin mahdollista, että siellä on viime hetken muutoksia tullut, jotka eivät ole meille asti tulleet. Vai onko? Tokenit näyttäisivät alustavasti ampuvan puolessaan 2 vahinkoa ja 1 vahinkoa. Ja 3 vahinkoa. Ja kurkkaan tästä, että Onko vielä eri lista? niin, ja eihän se ollut Sidella. Niin, Sidellahan sekin on. Ei oo. Ei. Enää. Eikö avaa tämä doki erikseen? Mutta onko se sama dokki, niin kuin sä mulle jakan? Okei. Joo, ei. Kyllä. Listat ovat kaikilla muulla paitsi minulla ajan tasalla. Elikkä se mitä me ihmettelemme, niin ei ole ihmeteltävää. No, täällä tuli tämä mullekin vastaan, että ilmeisesti on vanha lista. No, mutta mulle aukesi sen jälkeen. Ai niin, sulle on se totta. Mut siellä löydettiinkö me uusi haaste? Nyt tapahtui jotain maata mullistavaa. Vexing Devileitä on 3. Ei korjaa Vexing Devileitä, kun Mayhem Devileitä. Ilmeisesti mietitään, että montako damagea sieltä endissä olisi tulossa, kun nuo kopiot sacrificetaan. Kyllä, äkkiseltä laskisin 3. Eiköhän jokainen ammu aina 1 damageen, kun tokeni kuolee. Tai kun säkkäät jotain. Säkkää ekan tokenin, 2 muuta näkee sen ja ampuu. Tässä on sieltä enemmän kuin 3 tuloa. Näkeekö se itsensä? Jos ne kopiot näkee toistensa kuolevan. Mutta se yksi kuolee aina kun
pelaaja säkkää permanentin. Vexing Devil tekee yhden damagen. Se ei ole varmaan se kopio sitten. Se, joka säkätään ensimmäisenä niistä kahdesta kopiosta, niin sehän ei näe itseään. Koska eihän se voi pingata damagea, kun se on kuollut. Niin 2 muuta näkee ton, ja sen jälkeen tuo näkee ton, ja niistä tulee yhteensä 3 damagea. Tadaa! Jiki ei ammu damagea. Niin. Kyllä kun ne sacrificea... Kyllä, se ei itsessään näe itseään. Koska sinä sacrificeat sen. 3 damagea taas on. Oikein. Minä hämmennyin, mitä siellä tapahtui. Damagea oli enemmän kuin 3, mitä ammuttiin, mutta... Tadaa! Ja sinä arpa... meidän pädin arpa antaisi ilmeisesti... En tiedä mitä siellä tapahtuu, se oli mielenkiintoinen mikä sillä äsken aloittaja valitsi, se ilmeisesti tähän oli tänne meidän. Mutta ajalla ilmeisesti taidettiin mennä ja tästä taisi tulla tasuri. Kyllä. Onko tässä viimeinen lisävuoro? Asorius taisi vuoton sitten viedä. Jos tämä peli ei ratkennut muuta kuin tasuriin ja Asoriuksella on 1 voitto, niin Asorius on silloin voittanut koko matchin. Mutta siis ensimmäinen peli voitti Asorius, toisen voitti Vexing Devil, Jundi ja sen jälkeen... Tämä oli toinen peli. Kyllä. Mutta tämä ei päättynyt. Päättynyt. Eihän se... Totta. Niin, ei kun... En tiedä, nyt en rehellisesti sanottuna tiedä mikä oli tässä lopputulema. No paperissa ainakin näytti olevan, että 1 voitto, 1 hävittä, 0 voittoa ja sitten oli 1 tasauri. Ai siellä oli 0. Minä ehkä olisin katsonut, että 1-1. No siinä tapauksessa. Luotan sinun tarkempiin silmiin. Minun silmälläni ovat valitettavasti rikki, niin... Välillä jotkut tekstit saattavat olla hieman suttuisia. Siellä haiduun ja väläytellään. Kyllä. Sieltä on Totseiset ja Maitit ja Openingsit tullut. Kyllä. Eli juuri mitä pohdittiin. Katsotaan mitä Asoriuksesta vielä 80 kortin sijasta löytyy. Sieltä löytyy Hainuuni. Sitten löytyy tuo Equalisonit. 2 korttia oli vain saada. Taitaa niillä eikä enemmän löytää. Toinen kappale, taitaa molempia olla toinen kappale. Onko edes? Kurjalta tuntuu jos ei. Eikö Farewelli päässyt maaniin? Voi olla, että pelataan, että se on liian kallis kortti. Itse näen Farewelli vaan, toki se ampuu vähän ehkä itseäkin polveen, mutta se, että Farewelli kyllä näitä syö. Ei, Farewelli taitaa saitilta löytyä. No. Tämä oli hyvät valinnat. Itsekin sanotaan, että Asurius-pelaaja niin varmasti tietää kyllä, mitä dekkiin se laittaa tarpeen mukaan. On saattanut ennenkin pelata dekille. No, minusta näyttää, että tämä on alaina dekki tältä päivää. Että ainakin näyttää Samuelin korttikokoelmalta. Kyllä, minä olin myös mietin, että onko Samuelin pakka, koska tuttu, mutta se Narsetti oli kyllä vähän yllätys. Toki Narsetti ihan kaivaa non-kritsuspellejä, mutta... No, saattoisi Narsettikin olla ihan validi vaihtoehto. Meppä käskään antaa tarkistamassa tuosta, mikä siinä on. Tuleeko meille tähän joku vai ehimmekö pikaisin tuosta tauluun? Jes, eli haastateltava meille tässä tapauksessa ei tule. Molemmat pelaajat olivat myös kiireellisiä pelien jälkeen, joten pidetään pieni tauko ja palataan kohta striimin pariin. Palataan.